Viime videossa mä kerroin, että minkälaiset meillä on asumiskustannukset, kun asumme täällä Rodoksella Kreikassa maaseudulla keskellä peltoja ja pois sähköverkosta. Tämä asumismuotohan on täällä Kreikassa lähes yhtä harvinaista, mitä se on Suomessa. Mä en henkilökohtaisesti tunne ketään muuta, joka olisi pois sähköverkosta. Niin tällä videolla mä ajattelin vähän kertoa, että mitä kreikkalaisille maksaa, kun asutaan verkossa. Ja puhutaan muutenkin yleisesti, kuinka paljon elämä täällä maksaa. Tervetuloa tämän videon pariin. Viimeisen 2 vuoden aikana hinnat on lähteneet nousuun. Ei ainoastaan polttoaine- ja energiahinnat, mutta myös ruoka ja kaikki materiaalit, langasta kankaaseen ja rakennusmateriaalien hinnat. Tämä inflaatio koskettaa niin Suomea kuin Kreikkaakin ja Eurooppaa sekä Amerikkoja, Kanadaa, Australia, Uus-Seelanti, eli kaikkia länsimaita. Kaikki on oikeastaan nousseet paitsi ihmisten palkat. Puhutaan ensiksi sähkön hinnasta. Mä tuossa kattelin vähän appiukon sähkölaskua ja siitä mä luin, että sähkön hinta on täällä 15,5 senttiä per kilowattitunti. Mutta siihen tulee päälle veroja ja vero melkein tuplaa tämän sähkölaskun. Eli verojen kanssa se sähkön hinta on lähemmäs 30 senttiä per kilowattitunti. Appiukolasku oli 2 kuukaudelta ja he olivat käyttäneet 660 kilowattituntia ja sähkölasku oli 190 euroa, eli suurin piirtein 100 euroa per kuukausi. Siellä asuu 3 ihmistä ja siihen ei ollut sisältynyt talon lämmitystä ollenkaan. He eivät ole siis lämmittäneet taloa. Kreikkalaisten pitää itse lämmittää lämmin käyttövesi. Se tapahtuu joko aurinkoenergian kautta tai sitten verkkovirralla. Appiukko käyttää verkkovirtaa. Heillä ei ole aurinkopaneelia. Kreikkalaiset on yleisesti vähän nuukia tuon lämpimän veden suhteen juuri tästä syystä. Eivätkä yleisestikään viitti lämmitellä hirveästi asuntoja patterilla. Kylmillä säällä ehkä laitetaan patteri jonnekin pieneen tilaan makuuhuoneeseen muutamaksi tunniksi juuri esimerkiksi suihkun yhteydessä. Ei tietenkään kaikki, mutta suurin osa tekee näin. Pitääkseen sen sähkölaskun pienenä. Suihkussa kun käydään, niin ne vesisäiliöt on usein sen verran pieniä, että se suihku tapahtuu hyvin nopeasti, että sitä lämmintä vettä riittää. Eli täällä suihkussa ei lotrata, koska siellä ei ole mahdollista, ellet halua lotrata sitten kylmällä vedellä. Seuraavaksi mä kattelin appiukon vesilaskua. Vesi on täällä hyvin edullista. Ja se maksetaan niin, että ensimmäisestä 10 kuutiosta maksetaan 32 senttiä, seuraavasta 20 40 senttiä, seuraavasta 20 56 senttiä, sitten 56,5 euroa, jos käytät yli 100 kuutiota vettä. Ja tämä on paikkakunnalla, missä on yli 10 000 asukasta. Ja sitten jos on alle 10 000 asukasta, niin kuin täällä kylillä, niin tämä veden hinta on tasan puolet, eli eka 10 kuutio on 16 senttiä, seuraavat 20 on 20 senttiä. Appiukko oli käyttänyt siis Rodoksen keskustassa, asuvat oli käyttänyt 40 kuutiota vettä 3 kuukaudessa, ja sen hinnaksi oli kertynyt noin 17 euroa. Mutta sitten laitetaan tähän päälle verot. Ensiksi laitetaan 13% veroa tästä vesilaskusta, tästä 17 eurosta, niin laitetaan siihen 13% siihen päälle veroja. Sitten tulee putkityöpalveluista, 80% laskusta lisätään siihen veroja. Ja sitten viemäröinnistä 50% laskun suuruudesta veroja. Sitten on kiinteä maksu 11 euroa. Ja näistä maksuista lisätään vielä 24% veroja siihen päälle. Ja tämä 17 euron lasku nousi sinne 60 euroon näiden verojen jälkeen.
Eli 20 euroa kuukaudessa maksavat vedestä. Kylvästä vedestä siis tietysti, kun vesi lämmitetään itse. Mä kysyin Janin veljeltä, heillä on taloudessa 2 aikuista, 2 lasta. He asuvat 85 neliön vanhassa kerrostalossa, Roodoksen keskustassa myös. Ja heidän vesilaskunsa oli alle 10 euroa per kuukausi, eli alle puolet appiukon vesilaskusta. Heidän sähkölaskunsa oli sama, 100 euroa per kuukausi suurin piirtein. Ja vuokraa he maksavat 400 euroa kuukaudessa. Yleisesti kun miettii, mitä mä kattelin netistä, kiinteistöjen hintoja ja vuokria, se riippuu hyvin pitkälle niin kuin asunnon kunnosta, paikkakunnasta, miten on palvelut lähellä, liikenne, onko se keskustassa, maaseudulla, siinä on paljon tekijöitä. Mutta noin yleisesti, mitä mä kattelin, niin mä tulin siihen lopputulokseen, että Kreikassa yleisesti, kun mä vertasin Helsinkiä tietysti Ateenaan, niin suurin piirtein puolet. Eli Kreikassa vuokra- ja kiinteistöhinta per neliö on aika lailla puolet verrattuna Suomen hintoihin. Saattaa olla jopa alle puolet Suomen hintoihin verrattuna. Kiinteistöjen tämä rakennustekniikka täällähän ei vastaa ollenkaan Suomen tasoa. Tietysti, koska täällä ei ole niin rajut ilmasto-olosuhteet. Täällähän talot rakennetaan pitämään pois kuumaa, ja Suomessa taas päinvastoin. Perustukset tehdään eri lailla sen takia, koska täällä ensinnäkään maahan ei roudi, ja yläpohjat ja seinätekniikkahan eri lailla. Usein kreikkalaiset jostain syystä säästävät siinä, että he laittavat todella huonot ikkunat ja ovet, ja ikkunoista ja ovista vetää sisälle, ja tulee myös sadevettä sisälle. Eli tämä asumisen laatu täällä on selvästi heikompaa, mitä se on Suomessa. Meillä on kotona rajaton netti, ja me maksetaan siitä 20 euroa kuukaudessa. Sitten lisäksi mä maksan mun puhelimeen, mä laitan krediittiä kerran kuukaudessa. Se oli aikaisemmin 10 euroa, nyt se on noussut 11,5 euroon. Ja siinä mulla riittää yli mun tarpeiden reippaasti puheaika, viestit ja nettidata. Appiukolla niillä on tommonen Nova-paketti, mitä monilla on. Siihen kuuluu kaiken maailman telkkarikanavia. Ja sit siihen kuuluu rajaton toi verkkopuhelin ja rajaton netti. Ja se maksaa 48 euroa kuussa. Materiaalihintoja on vähän vaikea lähteä vertailemaan. Se riippuu niin paljon, että mistä sä ostat ja mitä laatua. Mutta rakennusmateriaaleista mä huomasin sen, että täällä esimerkiksi puu maksaa enemmän kuin Suomessa, johtuen siitä, että se tuodaan tänne muun muassa Suomesta ja Ruotsista. Hyvää pohjoismaista kylmän ilmaston lujaa puutavaraa. Roodoksella yleisestikin maksaa kaikki vähän enemmän sen takia, koska tämä on saari verrattuna taas Manner-Kreikkaan. Yleisestikin ihmiset tykkää käydä ostamassa, on huomannut, että monet tykkää käydä ostamassa semmoisessa isossa tavaratalossa kuin Jumbo. Tämä on Kiinasta massatuotannolta halpaa sekundaa. Sieltä löytyy kaiken maailman tavaraa, siellä on vaatteita, on kaikkia sesonkituotteita, jossa on kaikki joulujuhlat, pääsiäiset, halloweenit, mitä näitä nyt on. Kesäjutut tietysti kesällä, ja sitten siellä on urheiluvälineitä, siellä on lastenleluja, vauvoille kaikkia tarvikkeita, siellä on hygieniajuttuja, siellä on puutarhaosasto lemmikkieläimille ja kodin sisustukseen, kaiken maailman kodin tarvikkeita ja paljon muuta. Se on semmoinen labyrintti vähän niin kuin Ikea, että sun pitää kiertää se koko kauppa läpi, kun sä lähet sinne ostoksille, ja sitten usein tulee halvalla tämmöisiä heräteostoksia. Niin mä oon huomannut, että monet ihmiset tykkää käydä siellä ostoksilla. Ehkä kreikkalaisilla ei ole enää varaa käydä muualla ostamassa. Mä itse yritän mieluummin ostan jostain muualta, jos löydän. Mä esimerkiksi löysin hyvän merkin tuolta
Sklaveniitiksestä. Iso Sklavenitis on tuossa Rootolintu siellä päätiellä. Niin mä löysin sieltä semmoisen kreikkalaisen merkin kuin Minerva, joka on 100% puuvilla, alusvaatteita. Ja mä maksoin kahdesta aluspaidasta reilu 10 €. Eli tosi edullista. Niin mä mieluummin sit yritän suosia esimerkiksi kreikkalaisia tuotteita. Mutta sorruin tässä justiinsa, itse asiassa kävin Jumbossa ostamassa semmosia muovisia säilytysbokseja, koska mä yritin tilata niitä Kreikasta eka, mutta niiden ison koon takia ne toimituskulujen kanssa se hinta oli 4-5-kertainen verrattuna sitten taas mitä mä Jumbosta löysin. Ja kun mä siellä olin, niin kyllä sitten lähti heräteostoksena mukaan muun muassa muutama tämmöinen sohva, mukava pehmeä sohvatyyny. Mä maksoin tästä joku 4-5 €. Sen takia, koska meidän vanhat sohvatyynyt oli niin lättäniä, ettei näistä ollut enää mihinkään. Ja sitten mä ostin tommosen räsymaton tohon takan eteen 3,5 €. Katsotaan sitten seuraavaksi noita ruokahintoja. Paikallinen täysmaito. Mä muistan, se oli tosi pitkä aikaisemmin, se oli 1,36. Tällä hetkellä se on 1,80, eli se on noussut reilusti. Se on kalliimpaa mitä Suomessa. Ja kananmunat. Kananmunat muistan, täällä myydään 10 kappaleen rasioissa. Ja mä muistan, se oli aikaisemmin alle 2 €. Ja nykyään se on, onko se yli 3,5 €. Se on kalliimpaa kuin Suomessa, kananmunat. Ja juusto, kotimainen juusto, mitä mä vertasin, niin täällä katson, että oli 13,5 € kilo. Ja Suomessa 7,73 per kilo, kotimainen juusto. Mutta sitten taas saksalaista juustoa täällä saa 8 € per kilo. Mutta sitten taas liha. Kanafile on Suomessa, katsoin, että 11 € ja täällä se on reilu 8 €. Ja naudan paistiliha on Suomessa 20 € hujakoilla, kun se on täällä vähän reilu 10 €. Se on melkein puolet halvempaa kuin Suomessa. Sitten täällä on halvempaa, täällä on leipä ja riisi. Hedelmistä ja vihanneksista, niin banaani on täällä kalliimpaa kuin Suomessa. 2,12 kilohinta banaanilla. Mutta muuten sitten nämä kaikki vihannekset ja hedelmät, mitkä hän on hyvin pitkälle siis paikallista tuotantoa, niin ne on kaikki edullisempia mitä Suomessa. Mä antan täällä esimerkiksi näitä kilohintoja. Omena 1,65, aplari 1,65, tomaatti 2,57, peruna 90 € ja salaatti 95 €. Viinin hinta on alle puolet Suomen hintaan. Täällä ei ole samanlaista alkoholia ja tupakkaveroa mitä Suomessa. Tupakka-aski täällä 4,60, Suomessa 10,30. Kalja, kotimainen kalja 0,5 L on täällä 1,70, Suomessa 2,70. Ja tuommoinen ulkomainen kalja, pieni tölkki, 0,33 L, on täällä 1,20, eli se on edullisempaa kuin toi kotimainen kalja. Niin se on Suomessa toi ulkomainen melkein 3 kertaa kalliimpi verrattuna Kreikkaan. Eli täällä yleisestikin, jos käy ulkona syömässä tai juomassa, baarissa, tavernassa, ravintoloissa, niin pääsee huomattavasti edullisemmalla ulkona syöminen ja juominen, mitä Suomessa on. Sitten toi bensa. Bensa on täällä samoissa suuruusluokassa kuin mitä Suomessa. Se on alle 2 €. Viimeis kun mä katsoin, niin se oli muistaakseni 1,93, olisiko ollut. Mutta kyllä se menee joskus alle, että se voi olla myös 1,85. Ja diiseli on siellä melkein yhtä korkealla, että ei siinä montaa senttiä. Onko se joku 13 € edullisempi tai jotain tällaista muistaakseni. Sitten toi julkinen liikenne, se bussi maksaa riippuen kilometreistä, se menee aina sen etäisyyden mukaan. Esimerkiksi täältä Soronista Rodoksen keskusta on suurin piirtein 25 km ja se maksaa 3 € yksi suunta per henkilö. Ja sitten esimerkiksi Rodoksesta Lindokseen, sinne on noin 50 km, niin se maksaa 5,5 €.
Palkka täällä on suurin piirtein, mitä jää ihmisellä käteen, niin on 800 € kuussa. Ja siitä sitten, kun sä maksat vuokran, sähkölaskun ja bensakulut, että pääset sinne töihin, niin eihän siitä paljon jää. Ja sitten kun ruoahinnat on tosi kovat nykyään, niin kyllä kreikkalaisilla on vähän vaikeaa taloudellisesti tällä hetkellä. Mutta onneksi täällä on jotkut asiat edullisia. Esimerkiksi meidän poika käy urheilemassa, se on kunnan urheiluseura, ja siellä me maksetaan 25 € kuukaudessa, ja hän käy siellä 3 kertaa viikossa, eli se on 3 tuntia viikossa. Uimakoulu maksaa 20 € kuukaudessa, ja se on 2 kertaa viikossa, 2 tuntia viikossa. Mä itse tykkään käyttää noita yksityisiä lääkäreitä täällä. Sairaalassa on vähän semmoinen, että sä et ikinä tiedä, että kuinka monta tuntia sä joudut siellä odottamaan ja jonottamaan ja minkä tason palvelua se on. Yksityisillä saa todella hyvää palvelua ja sulla on aina lääkärin puhelimen päässä. Täällä mä maksan lastenlääkärikäynnistä 30 €, gynekologi on 50 €, hammaslääkäri, se riippuu tietysti mitä tehdään. Mä muistan, mulla taisi olla viisaudenhampaan poisto joku 50 € yksityishammaslääkärillä. Ja niillä on nämä huippuvälineet ja hyvä teknologia ja hieno palvelu. Ja sä pääsit nopeasti sieltä, että sä pystyt niin kuin aikatauluttaa sun lääkärimenot. Ja sitten on vielä lähempänä tietysti, kun mä astuan niin kaukana tuolta keskustasta, niin pääsee lähemmäs sitten. Niin kuin tuossa Kremastissa on paljon lääkäreitä. Ja voit sitten aikatauluttaa niin, että pääset hakemaan vielä lapsen koulusta pois. Sairaalassa voi mennä koko päivä jonottaessa. Mä luulen, että paljon apteekkituotteista on täällä edullisempia, koska mä oon ymmärtänyt, että monet tykkää täältä ostaa niitä tuotteita ja viedä sitten Suomeen. Saa täältä edullisemmin niitä. No niin, tässä oli kaikki tällä kertaa. Laittakaa tuohon kommenttiin alas vielä jotain kysymyksiä, jos tuli, niin mä voin yrittää sitten vastata niihin, jos mä suinkin osaan. Mutta näillä näkymin. Ensi videolla sitten nähdään taas. Heippa!